Kuten luvattua, saksalaisten vegaanistreittareiden jälkeen siirrymme suomalaisiin lihansyöjiin ja vähemmän streittarityyppisiin ratkaisuihin. Kylähulluista Vesku ja Tomni, tervetuloa. Joo, joo, joo. Mikä on mennyt vikaan, että Kylähullut julkaisee huomenna keskiviikkona toisen koko pitkän ja EP-tekin on tullut hirveä kasa? Ei niin pitänyt päästä tapahtumaan. Eihän pitänyt, mutta tässä sitä nyt ollaan. Et se oli alun perin kyllä se EP:tä lähdettiin silloin tekemään, niin kyllä meillä oli ihan vaan meininki, että tehdään se. Mutta en mä tiedä, meillä oli niin kiva, että päätettiin jatkaa. Maksa kestikin. Niin. Näinkin monta levyä. Maksa on kestänyt näin monta levyä, että mikäs tässä on ollessa. Yllätyksessä tuli Lidallekin. Ei ollut varautunut kyllä yhtään. Niin. Joo, tosiaan huomenna tulee tämän näköinen plätty kauppojen hyllyille. Ennen kuin mennään sen enempää sisältöön, niin tämä kansitaide suorastaan pysäytti, koska tässä on Hugo Simperin huudon näköisiä henkilöitä, kolme kappaletta taiteilijat tehneet. Siinä on vaikea arvata, ketä se tarkoittaa. Mistä tämä idea tuli? Oliko se idea ylipäätänsä? Siis tämä oli ihan semmoinen vaasalainen taiteilija kuin Heikki Holma, joka tekee helvetin hyvää jälkeä. Niin, silloin vähän tuosta rokkihenkeä löytyy herralta myöskin. Niin mä sille heitin, että teepä kansi aiheesta Kylähullut. Ja niin sitten se meikäläisen tunteja on kuullut meidän biisejäkin tolleen, niin sehän sitten kuului vissiin kaksi päivää, niin se heitti tuon mulle, että siinä olisi. Mutta voi jumalauta, ehdoton kansi. Että semmoinen, ja se on niinku justiin se, että tuonne kuitenkin periaatteessa kuvastaa meitä, kun tässä nyt, täytyy sanoa, että jokainen omassa kaupungissa ja omalla lailla on kyllä aika kajahtanut tapaus. Että siinä on Kouvolan kylähullu, Vaasan kylähullu ja sitten on tämä Helsingin oikein suuri hullu. Niin tosiaan jo. Herra Laiho puuttuu tästä, kun tekevät pääorkesterinsa kanssa levyä, jotta saisi sitten taas vapaa-aikaa tehdä lisää kylähullu-levyjä. Sen verran käydään tuossa viime keväisessä tapahtumassa, kun teiltä tuli siis EP lisää perästä rättipäälle, niin sitä jeesuseltiin viikkotolkulla sitten joka paikassa käytiin läpi. Niin nyt kun katsoo tämän uuden levyn sanotuksia ja biisejä kuuntelee, niin tulee mieleen, että ne on paljon arkisempia ja tämmöisiä niin kuin tässä hetkessä enemmän olevia, ei niin suuria asioita syleileviä sanotuksia nyt. Niin, no sitä nyt on ainakin turha luulla, että me sitä metelistä mitenkään oltaisiin säikähdetty. Et sen takia ollaan siirrytty niinku ruohonjuuritasolle, vaan no justiin noi biisit, niin ne tulee semmosia, kun niistä tulee. Että sanotaanko, että jos nyt jos noita rupeaa sen pitemmälle miettimään, että jos haluaa löytää kylähullulle jotakin elämää suurempaa sanomaa tai tarkoitusta, niin en mä tiedä, kannattaa ehkä kuunnella noita tekstit kaksi kertaa ja miettiä uudestaan. Ja kun mulle just tuli semmoinen niin olotila, kun mä ekan kerran olin kuunnellut, tai ensinnäkin mä en osannut odottaa mitään täältä. Ja kun mä rupesin kuuntelemaan, niin mä olin, että niin kuin, kyllä tässä nyt otetaan jollain tavalla pikkasen rivien välistä, pyritään ottamaan kantaa. Eikö vanha punkkari pääse karvoistaan missään vaiheessa? Tässä sanotaan, kun nyt näet, että se on semmoista. Niin kuin varmaan huomaat noi lyriikat, niin nehän lyödään niin yli kuin joku voi lyödä, että siinä on semmoista ironiaa kyllä kehissä. Totta kai se on kiva nelikymppisen punkkarenkin leikkiä kapinallista, mutta en mä tiedä näillä keikkarivoilla, niin ei sitä nyt enää jaksa joka kapinaan lähteä. Tämä on oikeastaan perustuu pelkästään, vaikka ne biisit yrittää olla vihaisia, niin kyllä ne perustuu pelkästään hauskanpitoon. Kyllä se. Niin, no ei siinä ole tarkoituksenakaan, että niinku tietyn tahtojen kaivettaisiin jotain kohauttavia puheena heitä levylle, niinku, että alettaisiin mitään huomionhakuisuutta kaivelee sanoilla, vaikka tuollahan se nyt olisi helppo tehdä se. Että sekin oli vähän niinku, tuli ihan toisesta päästä se, että siitä alettiin kikkailemaan siitä keväisestä jutusta. Se oli kieltämättä niin kuin, tarkoitus ei ollut. Tarkoitus oli heittää vitsiä, mutta se otettiin tosissaan. Tähän väliin, kun vitseistä puhutaan, niin on ehkä hyvä ottaa sitä musiikkivideota väliin. Kieli hanurissa eikä kieli poskessa. Tuolta näyttäisi suunnitelma Kylähullut video. Tässä jonkinlaisen spekulaatioiden nautusta käytiin siitä, että miksi vain artisti Jokinen esiintyy kyseisessä taideteoksessa. Niin. Se on monien asioiden summa. Lähdetään siitä liikkeelle, että Allu ei kerännyt, mä en kehdannut. Kamera hajosi ja hävisi. Niin, ja siinä tapauksessa mun oli pakko. Ja kyllähän voi kaunista poikaa kehtaa kuvata vähän kauemminkin. Niin, minua ja Paavo Väyrystä ja mitä muuta sinä vilahtelee. Ilmeisesti mulla on eniten tuommoinen poliitikon ulkonäkö, niin mut sitten siihen laitettiin. Kyllä. Oliko tarpeeksi selkeä vastaus? Niin tässä kumminkin on niinku viittaus tässä videossa, sit kun tässä vilahtelee
maamme eturivin poliitikoita levy viimeiseen kappaleeseen Kyllä saa vanhastakin panettaa, mikä pureutuu siis tähän Susan Ruususen omaa sukua Kuronen. Ei siinä puhuta hänestä mitään, mutta se on vaan semmoinen puolustuslaulu virilille 50-vuotiaalle miehelle, jota yritettiin julkisesti mollata sen takia, että hänellä on terveet halut. Aivan. Hyvä Matti. Teille varmaan pitäisi ottaa jonkinlainen palkinto siitä, että ensimmäinen punk-yhtyö, joka on koskaan tehnyt puolustuslaulun vallassa olevalle poliitikolle. Niin, eikö se ole hienoa? On kiva olla omaperäinen. Käännetty täysin nurinpäin tämä systeemi. Onko mitään tarkoitusta, että kylähullut lähtisivät kiertämään Suomen pizzerioita jossain vaiheessa? Pizzerioita tietysti, jos siellä tarjotaan hyvää olutta ja niin muutenkin on ruoka kohdillaan, mutta en mä tiedä sitä soittamisesta sitten. Voitaisiin olla sellaisia koemaistajia. Tosin ei kyllä ihan kaikissa pizzerioissa, mutta sanotaanko, että näissä, jos on tuommoinen suomalaisukrilainen omistaja. Ja A-oikeudet. Niin. Se ilmeisemmin on tärkeää, koska silloin voisi pitää tämmöisen jonkinlaisen palaverin tulevan levyn kannalta. Onko muuten ollut mitään puhetta siitä, että kylähullut, vaikka tätäkään levyä vielä virallisesti julkaistu, niin mä kysyn jo nyt, niin tuleeko seuraa? Kuule, täytyy sanoa, että kylähullut tulee kuin sade. Tulee nopeasti ja yllättäen. Niin, se on koska meillä on kuitenkin ollut helvetin kiva noissa sessiossa, että se on niinku, vaikka tuossa on raivoa ja huutoa ja möykkää, niin mä kuitenkin niinku se kaikki perustuu semmoiseen nauruun ja hauskanpitoon ja yhdessäoloon. Meillä on niinku helvet, meillä on semmoinen oma poikakerho, että siellä sitten käy kaiken näköisiä vierailivia naamoja, että niin holopaiset ja vilskat sun muut. Et se on niinku semmoinen mullikööri, joka kokoontuu ja pitää hauskaa ja juo vähän viinaa. Ja toiselle tulee sitä krapula, niin meille tulee levy. Se on yksi tapa dokumentoida omat hauskat puolensa. Me muut ollaan tyytyväisiä, että kukaan ei muista, mitä on tapahtunut edellisiltä. Kiitoksia Vesku ja kiitoksia Tomni. Tässä on tuoretta musiikkia nyt Tampereen suunnasta seuraavaksi. Y2 viikuu C.